Farting Unicorn Parade. Kerran kikattavana iltapäivänä Glitterlandin valtakunnassa trumpetit soivat ja bannerit lensivät. Se oli kaikkien maagisten olentojen kuninkaallinen paraati. Lohikäärmeet lipsahtelivat pään yläpuolella, keijut kulkivat ohi kimaltelevina pyörteinä ja merenneidot heiluttivat lumoutuneita kellukkeita vedellä täytetyillä pyörillä. Mutta kaikkien katseet olivat kiinni. Ukkie yksisarvinen. Ukkie oli kiillottanut sarvensa, harjannut sateenkaaren häntäänsä ja jopa harjoitellut kävelyä suorassa, majesteettisessa linjassa. Minun täytyy olla tyylikäs, hän kuiskasi. Suloinen. Maaginen. Kun hän otti ensimmäisen ylpeän askeleensa kuninkaalliselle polulle. Mukulakivitiellä kaikui kova ääni. Ukkie jäätyi. Yleisö jäätyi. Sitten eturivissä oleva lapsi purskahti nauramaan. Sitten toinen. Ja toinen. Hänen seuraava askeleensa teki sen taas. Voi kimaltelevia sprinklejä, Ukkie punastui. Ei nyt. Jokainen askel, jonka hän otti. Lisää naurua. Sitten nauru täyteen vatsaan. Ritarit pudottivat keihänsä nauraessaan liian lujasti. Hullu melkein putosi yksipyöräistään. Pian lapset väkijoukossa alkoivat matkia ääniä. Kainaloiden kanssa, poskien kanssa, jopa ilmapalloilla. Ukkie oli järkyttynyt, kunnes hän katseli ympärilleen. Kaikki olivat iloisia. Nauraa. Yhdessä. Paha velho naurahti ensimmäistä kertaa 100 vuoteen. Surullinen kuningatar hymyili kyynelten läpi. Ja pieni poika juoksi paikalle ja sanoi, se oli paras paraati ikinä. Ukkie räpäytti silmiään. Todella, poika nyökkäsi, sait kaikki nauramaan. Et tuonut vain taikuutta, vaan iloa. Ja juuri sillä tavalla Ukkie nousi taas korkealle, nyyhkäisi harjaansa ja ravisi ylpeänä eteenpäin. Yleisö puhkesi hurrauksiin ja pieruääniin. Eläköön Ukkie! Tooting Unicorn! Kun ilotulitteita ammuttiin taivaalla ja sateenkaarikonfettia satoi, Ukkie silmää väkijoukolle ja sanoi hymyillen. He sanoivat, että minut muistettaisiin taikuudesta. Ei minun musiikkiani.